Tervepä terve. Siitä on nyt taas hetki aikaa, kun on viimeksi tullut tehty video, niin tehdään nyt tämmöisestä namupalakivikosta. Nyt sitten pieni pätkä. Tästä nyt ei paljon enää jäljellä nyt olekaan. Tää tulee muutama, tai no itse asiassa varmaan alle tunnin päästä valmiiksi. Huomen uusia seikkailuja. Nyt on piristynyt aika lailla tää metsäala, onneksi. Onneksi nyt tää kone tuli nyt sit, mitä mä nyt tässä koko kesä olen ajellut, niin tästä tuli nyt sit vakiokone meikäläisen, että mä nyt jäin tätä ajamaan nyt sit vallaan. Tuli uusi tuurikaveri tähän, että näillä mennään nyt tästä eteenpäin. Jori hakkailee nyt siihen joko yksi tai sit Leena vissiinkään vähän siihen motul silloin tällä. Ja Tuomaskin tulee takaisin, perkele. Kyllä se taas huomasi, että ei tää kauhean kauan ja pois pysyä. Voies pysyä. Nyt on kyllä ollut jos jonkinnäköistä pientä säätöä tässä koneessa. Koko ajan jotain pientä nippeliä ja nappeliä joutunut vaihtaa. Tuurivaihdolla menee äkkiä se tunti, kun siinä soholataan kaiken maailman rasvanippoja näitten kanssa. Hallille kun pian pääsis, olisi ihan hyvä. Joo, tääkin oli tämä työmaa, niin siemenpuuhakkuu. Hakkuu ja toi. Ei tää nyt mikään paha kivikko on, mutta semmonen puolivittumainen. Toi. Moto on ihan ok vielä tehdä, mutta ajokoneella aika ärsyttävä ajaa. Ajomatkakin on, tulisiko kyllä varmaan aikalaisen kilometri ehkä tähän perään voi olla tulee, ettei kauhea. Onneksi toi polku nyt on kohtalaisen hyvä, ettei nyt tarvii ihan kitkuttamalla mennä varastoon. Sitten tuosta mennään vielä harvennusta läpi, mitä tuohon tehtiin, ja pääura nyt tehtiin sen verran leveäksi, että saa nämä täältä pois level kuormalla. Tää on nyt tuo oksatus. Ei tuu sanomista noista poikauksista. Joo, piti piti kuusikkoa mennä tekemään tähän sukko flikin. Ei saa taas kuusi tukkia nyt sit tehdäkään paljon mitään.
tasa eikä onne lahjat. Sitten pompitaan taas näin. Männiköit tästä sit ilmeisesti. Sitä saa varmaan heittää kaikki valot päälle. Ei tuu pimeä. Tuossa oli muutama työmaa. Muutama semmonen ihan järkyttävä hieno työmaa. Työmaa tuossa pari, no viikko pariset. Ajokone kuski siitä pakkeen ajeli. Ja hitusen alle 600 mottia. 600 mottia tempo. Yhden päivän aikana tien varteen puuta ihan semmosia kohtuullisen hyviä työmaita oli. Kaikki hyvä loppu aikana. No eipä tässä kyllä enää montaa puuta ole. Ei mene puoltakaan tuntia, että tää on siloteltu menemään, tämä työmaa. Nyt on tullut viinapulloa, kyllä aika lailla. Edelliseltä työmaalta tuli viinapullo. Täältä tuli naapuri-isännältä viinapullo. Ilmeisesti hyvin on mennyt. Viinaa satelee. Siitä mennään ihan hetki aikaa, kun on viimeksi viinaa tuotu työmaalle. En tiedä, merkinneekö paikka jotain tuo. Ei ole kauheasti täällä päin loppupeleissä tullut pyörittyä, nyt kun ollaan pyöritty täällä vähän syrjemmillä seuduilla, niin alkanut viinaputtu tulemaan. Kävi kaivurikuski tekee kääntöpaikata kivilouhokseen ja sanotaan, että kyllä hattua täytyy kyllä nostaa, kyllä ajattelin, että mitäköhän tostakin kääntöpaikan tekemisestä tulee, kun oli mitään muuta pelkkää kiveä joka suuntaan, mutta tuo vuorovaihdolla kun tuli, niin ei sitä edes uskonut enää samaksi kivikoksi, mikä se oli, kun töistä lähti, että kyllä niin uskomattoman näti kääntöpaika kyllä sai tehtyä. Ammattimiehet tietysti sielläkin asiaa hoituu. Koronasta on tietysti joka päivä mediassa höpötetään, millaisen vältetään. Mä en tiedä, kuinka tyhmiä ihmisiä me ollaan sinne eduskuntaan
valittu. Mä en tiedä, mikä helvetin järki oli niillä vammaisilla avata tää lomamatkaliikenne ton helvetin Espanjoihin ja ton... Et totta kai helvetissä toinen aalto sieltä tulee, jos nää vitu talitit etsin matkustelee. On satana sanomattakin selvää. Mut... No, ketä tyhmäsin ylipäänsä. Luulis sen verran järkeä olevan pääsit sinne ei lähtis vartavasta sitä satana koronaa itsellensä sukulaisille. Ja kaikilla muilla hakemaan, mut näköjään kun on tarpeeksi vammainen, niin kyllä siinä sit vaan tarvii änkeet. Änkeet, eipä siinä sit mitään voi. Eipä sillä sit mitään voi, jos se väivänge on sieltä tarvitsee käydä hakemasta. Tarpeista hakemaan. Ja sama ne on nää ihan kaiken maailman festarit. Se on aivan vitun sama mitä joku, jos nyt sanotaan, että tarvii pitää turvaväli. Sä kun olet 3 promille kännis, niin samanlain sä läähätät tuo kuola poskel kuin ennen koronoitakaan. Kyllä ne koronat hävii siinä vaiheessa mielestä, tuo viina on tarpeeksi vanttuis. Kyllä se täytyy tunnustaa itsekin, että jos kaljaa rupeat juomaan ja johonkin baariin menet käymään, niin eipä siinä paljon koronat päätä pakota siinä vaiheessa. Eihän baarit iskellekään mahtu saatana kuin 2 ihmistä kerralla, jos tarvitsisi jotain turvaväleisiä ruveta pitämään, mutta tietysti tarvitsisi olla menemätin koko baari. Se nyt olisi ainoa järkevä ratkaisu. Se on ehkä jollain tavalla vähän ihmiset, ketä siitä pitää kiinni kynsiä hampaa, ettei mihinkään lähe ja pitää kaiken maailman kasvomaskit sun muut turppavärkeli. Sitten kun on itketä ei, niin kuin, ei laita tikkuun ristiin koko asia eteen, niin se voi olla aika turhauttavakin. Ei paljon tarvitse ihmisten kanssa tekemisissä olla. Sen verran hyvin pysyy karanteenissa täällä töissäkin jo pelkästään. Ei huolta huomisesta. Joo, toivotaan, että se nyt alkaa siitä hellittää. Mitä epäilen. Joo, katsotaan, jos mä ehtisin tuossa jossain vaiheessa viikonloppuneessa. Täällä on sen verran tehokkaat ajokonepuskit tällä hetkellä. Jos käyn vielä itsekin viikonloppuun ajamassa, niin tarvii pitää kyllä sen verran kiirusti itse viikolla töissä motolle tuo. On edes jotain ajamista niilläkin. Tapahtuu kyllä sieltä aika tavalla tällä hetkellä ajokone. Mut juu tosiaan, jos tulee semmonen hetki, että ajokoneella vaan vähänkään muutamaks tunniks ehtis vähän räpeltelee, niin tarvii siitäkin video tehdä. Meinasin ekaks tosta kuvakulmaks laittaa tuo tohon ulkopuolella tohon valokehykseen tuon kameran, mut toi täällä on sen verran paljon tätä kiveä, et en viitti kyllä se tippuu sieltä hevon helvettiin koko kamera, niin siinä sitten sit taas ollaan ihmetellään kaikki menneen paskaksi.
Se olisi tämän jälkeen yksi puu jäljellä. Se olisi sitä myötä selvä. Tämä työmaa. Käy vielä siirtää sitä. Kärryt on seuraavalla työmaalla valmiiksi. Tietysti tankkaa ne koneen huomiseksi valmiiksi. Tai no, tietysti aina tuuri loppuu tai vaihtuu, niin laitetaan tankit täyttämään. Se olisi niinku siinä tämä kivihelvetti tältä osalta. Ja seuraava työmaa on kans harvennusettu. Se pitäisi olla ihan tukkiharvennus. Katsotaan jos siitä tekis. Tästä nyt tuli vähän lyhyt video tästä. Tästä kun loppuu vähän niinku puut kesken. Ajokoneenkin pärisee, tai valot näyttää, tuo näkyy. Terppa, siellä mennä meuhto. Tero tiukuttelee, ottaa videos. Vai mitä Tero? Mä tuun satana ottaa vierestä video. Siinäpä teit kuormaa sitten. Semmonen. Mutta tämmönen video nyt tässä tällä kertaa. Kommentoita vaan ja olkaa hiljaa, jos se kiinnostaa. Sen semmonen.